Tajuut sä, että mä haluun sen pitun lihapiirakan nyt? Taju! Tästä lähtee taas. Eli aikamoinen ruma viikonloppu olisi tarjolla. Sivistyneesti pikku viinit. Jos se on ruma ja se on MTV Cribs, tervetuloa mun kämppää. Tulkaa vaan peremmälle, mä voin näyttää vähän. No niin, ja nyt onkin sen aika teidän poistua, eli painoa helvettiin täältä mun Cribsistä. Pikku viinit! Today, we gonna make some music. Viinit. Oho, det är Pepsodent där. Men det är ingen darra här. Kilometer på stunde. Chef Ruma suosittaa sivistyneet pikkuviinit. Sushi. Oh, now I see. Amigo! Lämmitetäänkö piiraka? Ei tarvi. Kommentil Ruma svenska stäkkätä. De Dallas mulla nää. Kerro homma. Moi. Mikä tää reitti nyt oli? Oikkari. Tahdit läikkyy, tahdit läikkyy. Haluun kuulla kun se... Tivistyneet pikkuviini. Jos meet himaa, mennu